Rännin kautta puolen vaihto. Ja taas tulee rangaistus. Tällä kertaa se tulee Ilvekselle. Ja se on Byers, joka sen rangaistuksen saa ja käy sitten vielä Timosta törkkimässä siinä jälkitilanteessa. Saapa nähdä, tuleeko tästä sitten lisää. Byers käy nyt aika kovilla kierroksilla. Periaatteessa sitä voisi kyllä Byersille toisenkin ne 2 minuuttisen vielä antaa. Ja terveiset lähtevät Patrick Davisille. Davis saa myöskin rangaistuksen tuosta, mutta jos tästä nyt 2 minuuttia kummallekin tulee, niin se nyt ei välttämättä kyllä mene ihan oikein sitten tässä tilanteessa, koska tästä on tulossa Byersille rangaistus ja sen jälkeen Davis tulee tilanteeseen mukaan. Rangaistuksia ajassa 37.08, Kalpa 71. Patrick Davis 2 minuuttia väkivaltaisuus. 2 minuuttia väkivaltaisuus. 34, Patrick Davisille. Otetaan sitten kerralla kunnolla. 5 plus 20, Dane Byers.